Maikki tässä, terve. Moi, tässä on Maisa. Tänään tehdään kuule täytettyjä paprikoita. Se on ollut minun oikein sellainen kesän kuule suosikkiruokalaji. Eli oot tehnyt useita kertoja? Monituista kertaa. Joo. Tänään me täytetään nuo paprikat semmoisella jauhelihaseoksella ja vähän riisiä sinne ja tietysti sipulia mausteeksi. Mitä nyt kermaa rätkitään sinne ja tuorejuustoja. No mitä sä laitat, jos on kasvissyöjiä vaan paikalla? Suppilovahveroista on tehnyt tosi ihanaa. Ja sitten kuornista. Ootko käyttänyt kuornia? No en. Joo. Se on ihan huippu semmonen niinku, sehän on sieniproteiinista valmistettu. Nyt ne siemenet. Kasvisruokajuttu. Niin leviisikö sun vesi? Levis. Joo. Haittaneeko se mitään? Ei haittaa, mutta sitä kuornia voi käyttää ihan samalla tavalla, kun käytetään esimerkiksi jauhelihaa. Mä oon paistanut sitä pannulla, sitä on hiutaleena ja sitten semmoisena palasina ja fileinä. Mutta hiutaleena kun paistaa sitä pannulla ja ihan samaan tyyliin kuin nyt tehdään tämä jauhelihasta, että pistää sinne sipulia ja sitten mausteita ja riisiä ja vähän tuorejuustoa ja kermaa vähän lurautellaan. Jopa fetajuustokin on siellä hyvää. Niin olisi. Ja maun mukaan sitten vähän niitä. Ja juustoraste vielä sitten siihen pintaan. Niin. Että näistä tulee tämmöisiä, niin kuin sä sanoit, että tämmöisiä veneitä. Ja nämä valmiit mä pistän tuonne ja sitten sä sanoit, että ne pannaan vielä mikroon sitten hetkeksi. Joo, siinä olisi pari vaihtoehtoa. Toinen vaihtoehto on se, että ne laitetaan suolaveteen kiehumaan joksikin aikaa pehmenemään, nuo puolikkaat. Mutta minä olen laittanut ihan lautaselle ja sitten mikroaaltouunissa muutaman minuutin pehmitellyt niitä. Että se on ollut minusta ihan oiva konsti. Kuulostaa kätevältä. Joo. Ai ja nyt mä rupesin itkemään. Ootko sä keksinyt muuten tähän sipulileikkaamiseen jonkun konsti, että sua ei itketä? Joo, oon. Sano. Laitan jonkun toisen leikkaamaan. Se onkin paras. Niin kuin nytkin siis. Olisin vähän kauempana voinut kyllä ruveta leikkaamaan niitä. Jotkut sanoo, että kun panee leipäpalan suuhun, niin kauheeta. Leivän palan suussa pitää sitä koko ajan tuossa suussa huulien välissä tai leikkaamisen ajan, niin sen mukaan auttaisi. En tiedä, onko koskaan kokeillut. Ja yksi, mikä on liesitulettimen alla. No sen uskon minä kyllä. Ja sitten jos laitat uimalasit silmille, niin sekin voi auttaa. Sekin voi kyllä. Haluatko vaikka nyt hakea jotkut ja snorkkelin? Nyt on sipulit siinä odottamassa ja nyt minä teen juustoraastetta seuraavaksi. Joo. Se varmaan laimentaa tuota katkua. Kauheeta. Mitenköhän kauan mulla on kulkenut tähän juustoraastin kuulen mukaan? Onko se elämäni varrella? Tämä on varmaan jotain esi-isien perintö. Niin. Äitien epäilisin kyllä. Kauheeta. Raastako isäs juustoa? Jaastoko ruustoa, meinasin sanoa. Tekikö isäs ruokaa? Teki. Minun isähän teki ruokaa, koska meillä oli, nyt mä kyllä kyynelin tässä, se ei johdu isästä, mutta meillä oli nimittäin, kun mä olin lapsi, niin meillä oli äiti työelämässä ja isä oli kotona. Eli kun mä tulin koulusta ja mun sisarukset, niin me syötiin isää laittamaan ruokaa. Joo. Tää on nyt kyllä. Haluatko paperin, nenäliinan tai nessun tai talouspaperin? Mä tajan kohta siirtyä tuonne paistinpanu-osastolle kuule. Montako näitä on? 8. Kaikille 2. Kaikille meille 2. Eli 4 per nainen. Meillä aina on silleen, että ruoka ei lopu kesken. Muitakin. Kyllä, tänne aina kun laittaa ruokaa, niin kohta joku tulee kuitenkin kylään. No niin, joo. Nyt. Lähtee mikroon tästä sinne näin. mikroaaltouuniin. Ja kauanko laitetaan? Napsutellaanpa sinne nyt sitten 5 minuuttia. Se voi olla 10 minuuttia. No sitten niin. tarkistetaan. Hyvä. No niin, ja siirrytään sitten tuonne paistinpanu-osastoon. Paistetaan nuo sipulit nyt voissa. Ja sitten laitetaan sinne tuommoista naudan jauhelihaa vielä sekaan paistumaan. Ja tässä on näitä muitakin tykötarpeita jo odottamassa, että tämä on musta nyt ollut mun suosikki, tää tämmönen maustamaton tuorejuusto tänä kesänä, mutta tää työntänyt vaikka minne. Nyt sipulit kuumalle pannulle sinne. Minuutti näitä sipuleita tässä pyöritelty pannulla ja ne alkaa mukavasti siinä pehmetä ja pieni hentorusketus. Ja nyt lätkästään sitten tänne sekaan tämä jauheliha.
naudan jauheliha. Pannaanpa pöhisemään vähän kovemmalle tämä hellaliesi. Ja nyt sitten tämä tänne ruskistetaan joukkoon. Aiku onkin muuten hyvää väristä. On käytetty paljon punaista väriainetta. Mitenkäs siellä? On nyt ruskistunut tässä. Sipulin kerää. Ja nyt laitetaan vähän siihen riisiä. Ja mulla on tässä jo valmiiksi keitettynä tällaista pitkäjyväistä riisiä. Ehkä semmonen 3 desiä. Kun nyt ajatellaan, että tässä oli 400 grammaa jauhelihaa. Mitäs mausteita sulla on siinä sitten? Musta pippuria ja suolaa. Se saa olla aika paljon tätä makua, koska toi paprika imee yllättävän paljon vielä tuosta. Mun mielestä sitä. Niin. Tää saa olla maukas. Tää on laktoositon tää tuore juusto. Sullahan on vähän sitä tievuvaivaa, niin mä ajattelin nyt, että voi jollain muullakin olla. Täällä on sulla tämmönen ihana vanha kahvimylly. Joo, se on kuule ostettu Berliinistä semmoista antiikkimarkkinoilta. Sitten kun oltiin tulossa kotiin ja oltiin lentokentällä, mulla oli tuo käsimatkatavaroissa. Ne. Käsilaukussa tuo käärittynä semmoiseen johonkin sellofaaniin, että se pysyy ehjänä, niin siinä kuule jouduin siinä turvatarkastuksessa kiinni sitten ja ne rupesi kuule penkomaan sitä hyvin kuule otsaa kurtussa sitä minun kassia, että mitä siellä oikein on. Ja sitten kun ne aukaisi sen paketin ja niille selvisi, että se on kahvimylly, niin voi kun niillä oli hauskaa, niillä turvamiehillä. Eikö ne ollut nähnyt ennen kahvimyllyä? Ei ne ollut. Varmaan ne luulisi, että joku konekissa. Niin, tuosta kammesta kierretään, lentää haulikoita. Hei! Mutta hei, no niin, nyt mössön kuvaus. Tämä mössö on kuule nyt valmista. Siinä oli vähän pikkusen laiton tuota kermaa. Joo. Ihan semmoisen lurauksen ja tuo tuore juusto. Ja tiedätkö mitä? No. Tämä on tosi hyvä makusta. Varmasti. Se näyttää kyllä ihanalta mössöltä. Yes. Ja se on paprikat on ollut siellä noin 10 minsaa siellä mikroaaltouunissa. Ne on mukavasti pehminnyt. Ja siinä on se söpöttin, tämä jauheliha söpötti. Riisit ja lusikka. Yes. Ja nyt tämmöiseen laakeeseen astiaan nyt sitten pistetään nämä veneet, nämä paprikaveneet tänne näin. Ja ne vois laittaa vaikka suoraan tänne näin. Ja kyllä. sitten ruvetaan lappamaan sinne sitä sörsseliä. Asetella just tähän. Nappiin tämä koko sulla tässä. Sä oot ennenkin tehnyt tässä asti. Joo, tämä on kokemuksen syvällä rintaäänellä todettu juuri perfecto. No jos minä läiskin näitä täältä ja sinä sitten asettelet, jos niin. vähän vinnon niin sillä omalla. Mulla on täällä tää oma lusikka. Ai, mulla onkin ja tätä saa aika runsaasti. Mä en survon tälle tätä. Laitetaan tosiaan ihan silleen, että nämä on ruokasia sitten. No kyllä, on varmasti ruokasia. No niin, ehkä ne on sitten sopivasti jo täynnä. Aivan muhkeita. Nyt kuule kilkitään sillä juustoraasteella tämä koko komeus. Täältä on tämä sinun iso isäs raastimella raatettu. Laitako minä tämän? Laita, katoin, niin sullakin vähän hommaa tässä. Näittehän ei tarvitse olla uunissa kuin semmoinen 20 minuuttia. Koska paprika on jo melkein kypsä. Kyllä. Se on kyllä. Tässähän kaikki kypsää. Ja nyt katsokaapa nyt. Wow, nämä uunit. 220 saa olla se lämpö.